Jatketaan vielä hieman sivun muotoiluista. Tässä minulla on dokumentti, jossa on otsikkosivu ja varsinainen tekstisivu. Otsikkosivu eli ensimmäinen sivu voidaan muotoilla eri tavalla kuin varsinaiset tekstisivut. Se onnistuu täältä tyylit ja muotoilut ikkunasta, sivujen tyylit kohdasta. Laitetaan kursori tänne ensimmäiselle otsikkosivulle ja kaksoisklikataan ensimmäistä sivua. Nyt ensimmäinen sivu on muotoiltu eri tavalla kuin varsinaiset tekstisivut. Tekstisivut muotoiltu oletuksella ja otsikkosivu muotoiltu ensimmäisen sivun tavoin. Tekstisivulle voidaan, tänne oletukseen voidaan nyt lisätä esimerkiksi ylä- ja alatunniste. Ylätunniste käyttöön. Voidaan säätää esimerkiksi ylätunnisteen korkeutta, jos halutaan. Iso ylätunniste pistää vaikka 2,5 cm. Tehdään sama alatunnisteelle. Kuva ilmestyy alas, tämmöinen tunniste. Lisätään sille vielä korkeutta, vaikkapa tuo 2,5 cm. Näin. Tässä siis ylätunniste. Ja täällä alatunniste.